Arvoisat kuopiolaiset pyöräilijät ja hyvä toriväki. Tervetuloa Kuopion pyöräkulkueeseen 2016. Kulku liikkuu yhtenä joukkona ja tänä vuonna suuntautuu tuonne Niiralankadun kiertoliittymään tästä Tulliportin katua ja Niiralankatua pitkin ja sitten takaisinpäin tullaan silleen, että teatterin kohdalta käännytään tuonne Sairaalakadulle ja tullaan sitten Kauppakatua. Tässä alussa ja lopussa tehdään tällainen tori ympäri kierros. Kuopiossa voi harrastaa pyöräilyä melko monella lailla. Jos tässä vähän tulevia tapahtumia kertoo, niin 29.5. on Kuopion taidemuseon järjestämä patsaspyöräily, joka kiertää erilaisia patsaita pyörillä. Sitten 14.6. on Kuopion hyötypyöräilijöiden järjestämä yöpyöräily, joka on siis lähtee kello 22.30–23 tuolta Puijolta ja voi tulla sekä kävellen sinne ylös että pyörällä ylös. Ja kierretään myötäpäivään tuo Puijo. Muita tapahtumia on Kuopion pyöräilyseuran tapahtumat kerran viikossa, Savo MTP:n tapahtumat, Kuopion BMX-porukan tapahtumat ja sitten Kuopion hyötypyöräilijät järjestää myös erilaisia pyörähuoltokursseja ja kaupunkiajokurssin tässä tulevana kesällä, eli kannattaa tunnettua hyötypyöräilijöiden sivuille Facebookissa tai Facebook-ryhmään. Kuopiossa pyöräilystä voisin sanoa sen verran, että tällä hetkellä kun tämä suuntautuu Niiralankadulle tämä retki, niin ehkä se on tärkeimpiä sellaisia tulevia hankkeita, mitkä pyöräilyyn tulee hyvinkin paljon vaikuttamaan. Tänä tai seuraavana kesänä on sitten Kauppakadun ja Puijonkadun pyöräteiden rakentaminen edessä. Ja tänä kesänähän tulee sekä Särkiniemeen että Satamakadulle pyöräilyä parantavia asioita. Särkiniemeen tulee silta ja Satamakadulle tulee uusi pyörätie siihen ravintola Helmestä tuonne Itkonniemelle päin. Yksi ehkä sellainen keskusteluasia varmaan tulevina vuosina on myöskin se, että pitää sitä keskustan nopeusrajoitusta laskea 30 kilometrin tunnissa. Eli keskusta-alueen liikenneturvallisuussuunnitelma on tekeillä tai sitä mietitään ja eri kohteita on otettu sinne tarkasteluun. Ja yksi sellainen tärkeä seikka pyöräturvallisuuden kannalta on se, että nopeusrajoitus olisi kaikille 30 kilometriä tunnissa. Kuopio voisi ottaa mallia myöskin Jyväskylästä. Siellä tehtiin ihan tässä tämän kevään aikana tällainen pyöräilyn edistämisen ohjelma vuoteen 2025. Jyväskylässä aiotaan päästä sellaiseen tavoitteeseen, että pyöräilyn kulkumuoto-osuus, eli se, että mitä lähdetään aamulla liikenteeseen, niin nousisi 25%, eli he aikovat kaksinkertaistaa pyöräilyn. Tällä hetkellä he toki pitää vielä ekaksi mennä Kuopion ohi, koska pyöräilijöiden tai kuopiolaisten pyöräilijöiden kulkumuoto-osuus on hyvin suurempi kuin Kuopiossa. Sellainen valtakunnallinen iso uudistus myöskin pyöräilijöiden kannalta on tieliikennelain uudistus, jossa on todennäköisesti pyöräilyä melko paljonkin koskettavia asioita ja toivottavasti mennään sellaiseen keski-eurooppalaiseen suuntaan, jossa pyöräilijä otetaan entistä paremmin huomioon. Korttelimuseolla on sitten tämän jälkeen mahdollisuus omalla rahapussilla tulla juttelemaan pyöräilystä ne, jotka haluaa tämän pyöräkulkujen jälkeen. Ja tosiaan infoa Kuopion hyötypyöräilystä löytyy Facebookista, Facebook-ryhmästä Kuopion hyötypyöräily. Kiitoksia.